Mistä se johtuu, että sulla aina sattuu tämmöisiä vahinkoja, mutta mulle ei koskaan? Häh? Niin minkä verran sä oot Lumin syntymän jälkeen ollut itekses missään? Me lähdetään tänään Inarin kanssa viettään tyttöjen ilta ja te jäätte hoitaa Lumia. Häh? Tämähän on kyllä tosi sikeä uninen sitten, kun se vain nukahtaa. Mitä se nyt sillä lailla pääsi katoamaan? No siinä oli pari muuttujia.